Eita! Ma da vedere. Kyllä, kyllä toi on vaikea. Toi on, mä en tiedä, mä itse harjoittelen tota. Toisessa saa se koko ajan menee nyt samaan suuntaan, se on vaikea. Ja vielä tohon suuntaan, joo. Veli, mistä se kiinni? Kato, kato veli, kyllä toi, toi, kato. Tossa se vähän kumoi jo luonnonvoimia. Kato, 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 kun se jatkaa kääntymistä. Veli, se roikkuu sinne. Ei oo. Vene, noin, tonni! Se meni veden päällä. No niin. Sä heilautit sen. En mä heilauttanut, kato, vielä liikkuu, kato, kato. En nuus, se meni veden päällä liukun. Kato, kato. Kato tolle, totta kai kun siihen tulee se momentumi. Ei kun saa energiaa tämmöstä. Mä ajattelin, että sä siirrät sitä niinku pöydän päälle. Kato, nyt se lähtee. Tuo oli kyllä aika vakuuttava. Tuo oli, toi no, oli vähän parempi. Tuo oli oikeesti totta. Tuo oli totta. Aika. Tuo on totta. Pysty. Yritetään keskittyä vielä. Joo, nyt annetaan sulle kaikki aika. Tässä ei ole mitään kiire. Tässä on kuitenkin iso panos kyseessä. Tätä veden kanssa liikuttamista, mutta se on... Oh shit, veli, toi oli aika hullu, veli, toi oli aika hullu. Kato, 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 kato. What the fuck, what the fuck? Nyt veli, mä ainakin on tonni kaakkona, toi ei oo mahdollista muuta. Yes. Nyt, kiitos, mä käytin kaikki energian melkein. Ei oo mitään, kiitos. Noni, veli, ihan sama mikä fysiikka, ei se pysty tolleen, tiedät sä niin. Yhtäkkiä, veli. Ei pysty. Siis kukaan no, ei niin. Koskenut tähän pöytään, kukaan ei koskenut niin. Tähän pöytään, no niin, veli. Kiitos. Näet enemmän juttuja, kun annat sen. Mä näytän sulle enemmän jatkossa. Ei pysty. Nyt mä pystyn. No niin, nyt tää pitää tehdä video. Kiitos. Ei oo. Telekineesi on totteen mielipuima. Totta muistakaa se. Sillä voi tienata. Se oli siinä, veli. Taas on joo. Okei, Jeri, kokeile sinä, jos se on niin helppo. Kokeile toi samaa. Tää ei ole, mutta tää ei mahdollista. On mahdollista, se on taikauskoa. Mä katon sitä. Niin. Kato, nyt taikauskoa vaatii paljon. Se rikkoo fysiikan lakia, kun sä hallitset luonnonvoimia. Niin. Kuka sä taas toi? Niin. Ooooooh! Sinne. Jatko, jos näkyy se kamera.